Työelämä on muuttunut tosi lyhyessä ajassa ja se muutos on tapahtunut niin, että tällä hetkellä työelämän kuormitus kohdistuu erityisesti mieleen. Ihan vasta pieni aika sitten työelämä kuormitti kehoa kaikkein eniten. Työ oli fyysistä ja silloin ne vaatimukset oli myös hyvin erilaisia. Mutta tämä muutos, mikä tapahtui, niin se oli niin nopea. Nyt me ollaan yhtäkkiä työelämässä, joka vaatii meiltä ajatustyötä ja tietotyötä. Mieli on meidän päätyöväline. Ja tämä muutos oli niin nopea, että me ei ihan keretty siihen vielä mukaan. Se työelämä asettaa ihan erilaiset vaatimukset ja kun ottaa huomioon, että se mieli on se meidän tärkein työväline, niin me ollaankin tilanteessa, että meillä ei välttämättä ole vielä käyttöohjeita tähän uuteen työvälineeseen. Mielen pitäisi suoriutua uudenlaisista haasteista, mutta miten sitä mieltä käytetään, niin meillä ei ole siihen vielä riittäviä taitoja.